Tästä hyvä, kun tästä löytyy tästä samalta kylältä nyt, niin otti ilmoitti, niin semmonen kaveri, joka tekee kasan noita 3D-tulostuksia, niin saa niillä siltä kasan niitä palikoita, mitä tarvitsi 3D-tulostimilla tehdä, niin tekkejä. Tuossahan kanssa se Antti miettinen, niin siinä on tommonen pilikkivapaa teline, minkä se teki tuohon venneeseen, että tota... No kiänäppäs nyt se. Noin. Sieltähän se kääntyi. Meikäläisellä tuli jano. Missä minun vissit on? Minäpäs näytän, missä meikäläisen vissit on, kun tullut on jano kesken kaiken. Sieltä löytyy sitten ne. No enhän minä sua aina, ei vittu. Siinä on tosiaan tuo... Tosiaan, on laitettepas tuo kamera, ottakkeepä nyt vähän. Laitetteko tuo? No ei vittu! Minä mietin, että onko se bissy ottaminen tämän kameran kanssa nää vituun vaikeita, niin kyllä se on. Nyt se on siellä telinnässä. Nyt otetaan bissyä. Sieltä luu. Kamera. Se oli siellä telineessä nyt. Telineessä kiinni, niin nyt otetaan vissyvettä. Mulla aina tulla vennen luku alla korivissyä. Korivissyä, niin ei tule kalassa jano. Voittaa oluen 100-0. Nyt pitikin lähteä postiin. Sinne on tullut pottukoratuotteet. Rami on laittanut pottukora kalastaa. Hupparit ja paidat ja näin edelleen. Pitääpä lähteä hakemaan ja tota huomenna varmasti tänään ei vielä kerennyt, niin huomenna Aki ja sitten avovesikaasia. Tähän järvelle ensimmäistä kertaa sitten kunnolla. Joo, nyt on postissa käyty, otin tuossa kahvetta. Kahvetta, niin pitää ruveta kahtamaan nuo Ramin lähettämät tuotteet. Rami on siellä pistänyt oikein tämmöisessä mukavassa pussukossa. Tämmöisiin se pussukoihin Rami sitten vaatteet pakkaa. Joo, nyt on postissa käyty, otin tuossa kahvetta. Kahvetta, niin pitää ruveta kahtamaan nuo Ramin lähettämät tuotteet. Rami on siellä pistänyt oikein tämmöisessä mukavassa pussukossa. Tämmöisiin se pussukoihin Rami sitten vaatteet pakkaa. Joo, siinä on valakkeen pottukoira kalastaa. Kalastaa paita. Eikö huppari? Mikä valakkee? Pottukora kalastaa huppari. Tuon näköinen on tuo pottukora kalastaa loko. Ja pottukoratuotteet.fi. Siellä on sitten musta pottukora kalastaa T-paita. Sitten löytyy pottukora kalastaa pipoa. Pinkkiä, siinä on vaimolle. Naisten väri. Ja vaimolle. Hupparitkin löytyy miehille ja naisille omat. Siinä on sitten pottukoira. Naisen huppari. Ja selässä on kansa. Elikkä pottukoratuotteet.fi. Pottukoratuotteet.fi, niin sieltä löytyy kaikkia
Upparitakin löytyy eri värisinä. Löytyy pinkkinä, valkoisena, mustana. Ja samoin T-paitoja löytyy eri väreissä, että siksi on. Sitten muuten niin fanituotteelle, niin ihan oma verkkokauppa ja siellä on sivullakin sitten ilmoitettu virallisesti, että jokaisesta pottukoratuotteesta lahjoitetaan hyvän tekeväisyyteen euro. Ja vuoden lopussa aina lahjoitukset tehdään sitten. Ja näin. Mutta eipä tässä tähän väliin, niin tämän kummasen po. Meikäläinen tuossa valmistelulla laittelulla vielä vehkeitä, kalavehkeitä huomiselle valmis. Ja näin nikkästi. Ja katsotaan, jos siltä saataisiin jakso kalastusjakso jo viikonlopulle sitten valmis.